Moikka! Haluaisitko oppia heittelemään 3 esinettä samaan aikaan ilmassa? Jos vastaus on kyllä, niin me ei aloitetakaan palloilla, vaan pusseilla. Ja sen takia aloitetaan pusseilla, eikä esimerkiksi huiveilla, koska todennäköisesti teiltä löytyy nämä helposti kotoa. Voi käyttää tämmöisiä biopusseja tai sitten läpinäkyviä pieniä muovipusseja. Ja aloitetaan 2. Heitetään pussit ilmassa ristiin niin, että ne vaihtaa käsien paikkaa. 1, 2. 1, 2. Ja saat heittää niin, että vähän ranne heittää siellä vielä viimeisenä, ettei tehdä tämmöistä mahdollisimman pientä liikettä, vaan mahdollisimman isoa liikettä. Harjoittelen sitä ja sitten siirrytään 3. pussiin. Siirrytään 3 pussin heittoon ja asetellaan ensin pussit oikein lähtöasentoon. Ensimmäinen pussi lähtee täältä sormien välistä. Toinen pussi lähtee toisesta kädestä. Voit pitää sitä ihan täällä myös sormien välissä. Mutta 3. pussi tuleekin tänne kämmeneen. Nämä ei saman värisenä pussina erotu niin hyvin. Huivit olisi siitä ehkä paremmat, että siellä voi etsiä eri värejä. Mutta mietit, että sormien väliin, toiseen käteen ja kämmeneen. Koska nyt voit heittää tämän sormien välistä olevan pussin, mutta sitten tämä 3. pussi jää odottamaan vielä omaa vuoroa. Ja 1, 2, 3. Keskeltä ristiin. Ja kun heität mahdollisimman ylös, niin sulla on enemmän aikaa ottaa niitä pusseja kiinni.